Hei, tossa näkyy heti ansa. Pohjoisessa. Ai ai. Tahdon. Ainsa halutaan. Oliko sitä konduittia teillä? Itse asiassa on. Onko se heti siellä? Haistella, kai se pitäisi olla. Minimivaatimus hyvälle palvelulle olisi. Ei, ei täällä ole. Mitäs toi nyt? Minä ruvet resoomaan toi. Simulaattori. Hämmitä. Hei punainen! Tää tulee kyllä sakkiin. Tää päärakennus hautuu. Pakko oltava metsäs. Hei, dynist. Että. Osu. Kuolin. Tonne. Osu. Kuoli. Tonne. Sehän tapat kaikki sieltä. Koirat riehu. Hakeeks ne muit pelaajia? Mä näin vaan kaksi. On yksi vielä. Vinkki on punainen, Matol. Povi osu. Kuoli. Hyvä. Julmaa. Yksi tiimi mais. Kaksi ei jäljellä. Ei oo kulttuuree. Hei, lootit säätää. Paitsi Venä, ei mullakaan vulturea. Kenellä on vulture? Ei oo. Ei oo. Sit kaks loottia per pelaaja. Mä otin yhden. Joo, mäkin otin tämän tästä. Mä otan yhden vielä. Mä voin ottaa. Vittu alt sen. Tälläkin oli mosini. Mä otan tän. Eli sä lootit katolta, niin mä lootin sitten tää. Ei, mä tätä lootin. No siis mä oon jo luuttinut kaksi. Mitä se toinen on? Tässä on numero 2 ja numero 3 on tässä. No niin, mä muistelin, että se oli täällä nurkalla jossain, mutta... Ai niin, kun sen, kaikki sen panokset on lippaus, niin mä en saa bonuksia tosta. Ikävää. Saanko konduitti meidän... Ai niin, mä unohdin ottaa se. Vinkin. Sä kävitkin jo kärryillä. Mä voisin kans koukkaa. No, tossa on toisekin kärryt. Vähän matkan päästä. Joo. Mä tarvii vaan nää. Mulla kuuluu tossa vähän panoksia, niin... Ain topuffi. Voi hitto. Aseöljy. Pääs paksukainen huidot. Tää on offia. Täällä on rasiaa. Itelle ei oo tarvit. Korjaan, on tarvit. Täällä on harakka. Magpie. Mä voisin ottaa tuon.
Voin tehdä tässä soolohahmon myöhemmin. Mä voin huuta. Saat bänisiä tästä. Okei, okay, näytti tuo. Portille kannat lähtee. Joo, mennään vaan Akersiin. Tapetaan ne, otetaan niitten vihja. Tuossa on Hunters Expa. Otiks sä? Erran otin. Joo. Ota sä masi se toinen. Joo. No. Missä se oli? Onks tossa se puol? Joo. Vielä ammutaan jo vai? Toi tuli meidän pohjoisesta. Ja bossil. Vai niinku lairin länsipuolella tarkoitat? Joo. Tai lairin tän tota... Kompa Lawsonin pohjoispuolelta mä luulin kuuleeni laukauksen. Mut nyt mä en oo enää varma. Koirankoppi on niinku tuolla nurkalla mikä haukkuu. Mä niinku tässä tepsuttelis joku. Me tullaan täältä perässä. Tossa on ikkuna kiinni. Joo. Se oli auki vielä hetki sitten. Tuot tulee. Ne on tiellä. Oi. Ah, sori. Ei mitään, mä menin tiellä. Back. Lefni puskee, mennään mekin. Mä otin vaan vähän coveria tästä talosta. Tapoin. Okei, okay, jatketaan puskuun. Minut tapettiin. Compoundista herutettiin longilla. Ei vittu, se oli... Saiks se sutki se Verthier? Juu. Headshot seinän läpi. Teki mulle sama. Aika sus. Joo. Tää se Berthier ja heruttaa. Ootteks te semmoses paikassa, että mä voisin nostaa? Mä en oo, mä oon siinä portin edes. Tää näköjään joo. Mut sä kyllä sieltä sisältä silleen, että mä näyn ikkunaan, mutta et jos sä menet sinne seinään vasten, niin sä et näy. Se ei siellä ollu kettää sisällä. Teidän vieressä on muuten raato. Juu, mä ammuin sen siihen. Tulevat. Ja puskee teit. Messiä Moundiin metsällä, Masi. Joo, vajan toisella puolella.
Mä nostan tähän. Okei. Okay. Ah, sulla on nekro. Okay. Joo. Joo, mä tuun sit lefti, tai mä meen itseasiassa masiin päin, tonne metsään. Joo. Ilon? Mikä ton tiimin tilanne nyt on? Okei, mä vetäydyn metsään. Berthier. Kaikki pystyssä. No joo, hyvin pelattu. Noni. Patol räiskii. Onks ne sellaisia poikia? Hitto. Oliks se Berthier taas? Se oli eri Bertti kyllä. Tää oli punanuttunen tyttö ulkoa. Okei. Okay. Oi saa. Suojaa, me suojaa. Hiila itses. Mä menen kattoo me tolla kärpäsellä, mistä ne liikkuu. Menen vielä vähän kauemmas melkein. Joo, neljä optiikkaa. Missäköhän nää kusipäät ampuu? Wow, se ampuu mun vitun kärpäsen sisältä. Joo. Onko muuten vitu haks? Solidamuksellakin on nekro, et periaatteessa jos mut saa sihteihin, niin sieltä seuraavan maudin takkaan, niin vois saada ylös. Niin, jos sä meet tonne masi. Ja nekroma, onks se nekronu ennen? Sä voit mennä sisään suojan takaa ja etäältressoon. Niin. Eikö se ole niinku dark side? Joo. Joo. Tai jos sä menet nuri uudestaan. No, sit se on bad for business. Äkkiä suojaa. Monta palkkia sulla on, Lefni? Viimeinen menos. Miten mentäisikö tonne etelään? Siellä ei oo ketään. Täällä on 2 kolmikkoa ja 1 me on suolattu. Joo, vetäydytään. Mennään ihan kunnolla tämän maunin taakse. Me ei mitään riskiä sitten, että ne stipaa selkää. Tästä ei pääse. Millä 1/10 asteikoilla kuinka kovat hakset? Eiköhän se oo koodi 10/10. No. Oli muuten aika vitun päheä laukaus siihen mehiläiseen. Niin, se kyllä. Mä olin kuitenkin sisätiloissa. Silleen, että mulla oli pimeä tausta. No vittu, nyt ne kuulee to. No, katsotaan liikkuuks ne tuolta. Näyttäis liikkuvan. Eiku, nyt en oo varma. Äsken oli. Vähän niinku eteläpuolella olisivat. Joo. Voitais mennä forttiin päin. Mä en tiedä, mun mielestä meidän ei kannata jäädä haastaa näitä. Joo, ei kannat. Voi vittu, niin mulla ei oo mitään tolle simulaattoria 50 gitariin. Voi se tulis mua päin. Joo, nyt ne tulee. Ne tulee tänne. Joo, mennään vittuun täältä. Pakko nyt kääntää maahan ja rummuttaa. Voi vittu. Oi saatana. Älä, tuu meit päin. Eteen vaan. Joo, ei muuten jäädä sit tähän. Tää on niinku ehkä paskamaisin snipamaastoa. Koetaan niinku päästä fortin toiseen puolelle ja jatketaan sieltä itään. Noniin, noodleit vedes. Tiputti. Noin muuten back mule otan.
Joo, ottakaa vaan, hei, noin on sit meis ihan niinku just kiin. Joo. Mitä kulmaa ylös tästä? Joo. Otaks ton toisen vai otaks mä? Ota vaan toi, ihan sama, ota. Nyt vaan äkkiä vittuun täältä. Ironworksi. No, bosse on täällä. Juu. Niinhän sen. Onks meillä mitään myrkkyä? Ei varmaan. Haluatteks mennä ekstra, niin se olis tossa toisella puolella. Joo, mennään ekstra. Eikä kun otetaan tähän. Perhana kerran ruvettiin. Mitään sit ilman mua, jos toi kuttu on tänne vaiks tai jotain, mutta... Tän päätyy ovea kiittää. Onks sulla tota stamina shotti, Lefni? Oo. Täällä on vasara. Mulla on käsikirves, mut tässä on vaan se, että kun toi kerran pääsee räiskäyttää nuolta muhun, niin mä oon sit entinen. Tule. Mä tulisin sisällä. Tuliks se sisällä? Ei ku assasini. Ai tuli. Ja. Sain yhä. Hyvä. Siinä on hiilinkitti. Mä oon myrkyis, mä en voi. Joo. Pino ansat siinä on vielä. Sain yhä. Sain kolmannen! Hyvä, hyvä. Nost. Joo, nostan clear. Ennen kuin pänissä, ettei oo väliä vietty. Mitä sä et? Otaanko nyt? Huh. Tästä tulikin helppo gauntletti. No siin. Juu, skanni clear. Itarkki takas, loistava. Ai vitsi, kaunista. Kyllä. Ai joo, niin. Tuntui muuten, mä menin lukemaan, että näissä revolvereissa on muuten radikaalisti erilaiset fanning noi kulmat. Niin jo. Ja että Scottfieldissä se on vaan 60 astetta. Tuntui ihan tosi erilaiselta fännetä toi ukko kuoliaaksi. Mä oon käyttänyt niitä, sitä... Chain Conversion Chain Pistoli, jossa on joku vitun massiivinen se kulma. Joo, siinä on tyyli laajin hajunta koko pelissä. Huhhuh. Upperkutil sentään on vielä isompi. No joo, totta, mut se ei oo ehkä semmonen fanning osa. Paitsi jos käyttää räjähdepanoksia. Mm. Hetkinen, kuinka monta mä oon luuttinut? Mä oon luuttinut tän. Mä luutin tän, niin sit mulla on kaksi. No, mä oon luuttinut kaksi. No room. Oliks täällä yksi jossain? Tämä ovella, joo. Huhhuh, mikä peli. Huhhuh, tästä tulikin gauntletti.
Ei olis uskonut. Meni intensiiviseksi. No joo. Sit piti niinku suorittaa tiiäks väkivaltaa. Me vaan käytännössä siirrettiin konflikti semmoiseen paikkaan, missä meillä oli parempi etulio. No, kyllä, se ennemmin kannattaa puolustaa kuin hyökätä. Tässä pelissä on ihan selvä. Joo, ei päässyt heruttaa sen Berthierille meitä. Ai vitsit, ja tossa tuli vielä tappoja haulikolla. Paitsi, että mulla ei ole sitä questia aktiivinen. Fuck! Missed opportunity, no. Pessu jammo ja puolikas. Rahakoneitakin puolikas. Toimis teillä huntti? Huntti toimii. Omiasta. Eiks meillä sitten? Serverit hajus. Aha. No. Onks tää Euroopan servu valittuna? Bloodlet. Koitit. Siellä muuten oli justiin tota... Joku se on vittu tuu... Aamulla ollu joku resetti, joo eipä hit. Niin tota oli tosiaan rahakone sisäpuolella. Okei. Okay. Tai jompikumpi hakkeessa. Haissää semmosi. Tai mikä missä? Rahakone. Vastakone tuolla. Oliks sun bounty left? Ei, ota sää. Juu, ei ole. Ei näkynyt kettä. Kas kumma. Käydäänkö sit yhtäkkiä himas? Voi, välillä käydä siellä. Ei oo vähän aikaa tullut käyty. Tässä on rasiaa. Voi, paska. Semmonen lauma. Tässä on muuten blueprintti. Paitsi et saankohan mä siitä mitään. Niin, mitäs aseinäil oli täällä? Berthieri. Mä kokeilen, saisko siihen jotain auki. Mulla on nää kaikki unohdettuja näillä, mitä muu. No more. Toi ei varmaan ole vielä unlockien listalla toi. Ne uudet. Ei oo. Ei. Ei sillä tavalla. Mikä on sääli, koska mä melkein ennemmin hankisin ne silleen. Sais helposti, kun ryhmässä kaikki vaan pelaa senttejä jo. Ei kestä kuin pari peliä varmaan saada. Käytännössä joo. Täytyy tehdä Toxic Questin ja... Kerää kurkuttiljon sun ja... Kuulta näitä skinejä. Hei, mä näen yhden Ansa. Mä saatoin nähdä toisen Eastis, mut... Mä en ollu saaskaan Darkseidtyä. Ja tossa on Ansa. Tarvii itseasiassa kaks vielä. En mä nähnykään toista. Pistetään kello käymään sit vai? Juu. Tässä on muuten perkpujoi. Aha. Katos. Finman. Voihan krokotiili. Thank you.
Mikä peli? No kyllä. Kyllä. Ei kauhean usein tommosia. Kaikki toi vaiva ja mä sain vaan $800.